Hyvää iltapäivää nyt on hyvä paikka esiintyä, kun olette saaneet kahvia tai teetä ja energiatasot on toivon mukaan kohdallaan. Mä olen tosiaan Pöyhönen sosiaali- ja terveysministeriöstä ja kerron nyt tässä sosiaalinen osallisuus ja köyhyyden torjunta valtakunnallisesta teemasta ja valtakunnallisesta ohjelmasta ja, ja minkä tyyppisiä hankkeita me siitä sitten rahoitetaan. ESRH on tosiaan sekä valtakunnallinen että alueellinen osio alueella on se suurin osa rahasta, mutta myös sitten valtakunnalliseen toimintaan on jonkin verran osoitettu tätä rahoitusta. Eli meillähän on nämä rakennerahastot, eli Euroopan aluekehitysrahasto ja sitten Euroopan sosiaalirahasto, ja nyt puhutaan siis Euroopan sosiaalirahastosta. Ja, ja sekä valtakunnallinen että alueellinen, alueellista rahoitusta on sitten saatavilla. Ja valtakunnalliset teemat on ministeriöjohtoisesti valmisteltuja kehittämiskokonaisuuksia, mutta sitten OKM ja, ja tota, TEMMI on rahoituksen myöntämisen ohjanneet ELYlle. että me ollaan ainoa ministeriö, sosiaali- ja terveysministeriö, joka vastaa rahoituksen myöntämistä tässä sosiaalinen osallisuusteemassa. Ja noin 25 prosenttia tämän Euroopan sosiaalirahaston rahoituksesta käytetään kolmeen valtakunnalliseen teemaan, eli työllisyyteen, josta vastaa TEMMI, osaamiseen, josta vastaa OKM, ja tähän sosiaaliseen osallisuuteen, josta vastaa sosiaali- ja terveysministeriö. Ja loppuraha on sitten tuolla alueella, eli isoja rahoja, rahoja jos haetaan, niin Pohjois-Suomi ja Itä-Suomi on ne, missä, missä ne on sitten jaossa. Tässä lyhyesti vielä tämä, tämä tota rakennerahasto-ohjelman eri teemat. Tässä on tosiaan viisi isoa teemaa, joista kolme on tätä Euroopan sosiaalirahastoa. Ja tosiaan tuo työllisyys- ja työvoiman liikkuvuus on työ- ja elinkeinoministeriön vetovastuulla. Koulutus, ammattitaito ja elinikäinen oppiminen on opetus- ja kulttuuriministeriön vetovastuulla. Ja sitten STM vastaa tästä viimeisestä, eli sosiaalista osallisuudesta ja köyhyyden torjunnasta. Jos haluatte jotain kysyä kesken mun esityksen, niin käsi vaan pystyy, niin se varmasti onnistuu. No mä menen nyt sitten vähän tarkemmin tähän, tähän sosiaalinen osallisuus ja köyhyyden torjunta teemaan. Ja mä nyt tosiaan korostan, että mä puhun siis valtakunnallisen ohjelman näkökulmasta. Alueella on sitten omat painopisteensä tähän teemaan liittyen. Ja niitä sitten kannattaa kysyä elyrahoittajilta, että mitkä heidän painopisteensä on. Mutta meillä on tässä valtakunnallisessa ohjelmassa kolme toimenpidekokonaisuutta eli heikoimmassa työmarkkina-asemassa olevien sosiaalisen osallisuuden tukeminen eli miten me saataisiin Äh, niin vaikeasti työllistyviä ihmisiä vietyä työmarkkinoille. Sitten meillä on nuorten hyvinvoinnin ja aktiivisuuden osallisuuden tuki, miten heikoimmassa asemassa olevia nuoria, nuoria saataisiin tuettua ja miten erityisesti nuorisotakuuta tehostettua, koska se on aika heikosti kohdentunut heikoimmassa asemassa oleviin nuoriin. Ja sitten kolmantena on syrjintä ja huono-osaisuutta kokevien väestöryhmien sosiaalisen osallisuuden tukeminen. Ja tämä aamupäivähän, Juho niin kuin Juho kuultiin, niin niin tämä porukka on sitä, joka tarvisi eniten osallisuutta tukevia palveluita ja osallisuutta tukevaa toimintaa. Ja yleisenä tavoitteena meillä on työelämä ulkopuolella olevien työ- ja toimintakyvyn parantaminen. Per, Perinteisesti Euroopan sosiaalirahasto on, on nimenomaan painottanut tätä työhön menemistä ja koulutukseen menemistä, mutta nyt sitten kun komissio tai Euroopan unioni edellytti, että 20 prosenttia pitää käyttää tähän sosiaalinen osallisuusteemaan, niin nyt sitten me ollaan saatu myös niin kuin laajennettua tätä, tätä niin kuin fokusta, milla, millaista toimintaa Euroopan sosiaaliraston rahoituksella sitten rahoitetaan. Eli saadaan mukaan myös niitä ihmisiä, jotka on aika kaukana sieltä työelämässä tai, äh, tai ei ole kiipeämässä siihen puuhun, niin kuin Juho tuossa aamupäivällä sanoi. Saataisiin mahdollisimman moni osalliseksi tässä yhteiskunnassa. No mä käyn sitten näitä kolmea teemaa nyt vähän tarkemmin lävitte. Eli ensin tämä heikoimmassa työmarkkina-asemassa olevien sosiaalisen osallisuuden tukeminen. Tässä meillä on tavoitteena, että tällä, tällä kokonaisuudella tuettaisiin pitkäaikaistyöttömien, ikääntyneiden työttömien ja osatyökykyisten henkilöiden valmiuksia ja hyvinvointia. Eli ne, jotka on, jotka on kaikista vaikein päästä työelämään, jotka on kauimpana työmarkkinoilta, mutta kuitenkin vielä on kykyä sinne työmarkkinoille mennä, niin heidän sitten työelämävalmiuksia ja hyvinvointiaan tuettaisiin. Ja kehittämisen kohteena, koska kyse on valtakunnallisesta ohjelmasta, niin on valtakunnalliset palvelujärjestelmät ja toimintamallit. Ja erityisesti sosiaali-, terveys- ja kuntoutuspalvelut. Me tiedetään, että, että varsinkin pitkäaikaistyöttömillä ja myös ikääntyneillä työttömillä on paljon terveyteen liittyviä haasteita, voi olla sosiaalisia haasteita. Kuntoutuspalvelut ei kohdennu työttömille, työttömille, samalla tavalla kuin työssä oleville. Siellä on paljon alikäyttöä. Eli näiden kehittäminen. Miten, miten vaikeasti työllistyvät henkilöt pääsevät sosiaalipalveluihin? Miten he pääsevät terveyspalveluihin, kuntoutuspalveluihin? Ja myös näiden palveluiden sisällön kehittämistä, että ne kohdentuisivat oikein oikein niin näille asiakkaille ja, ja auttaa eteenpäin työllistymisen polulla. Täällä on paljon puhuttu monialaisesta yhteistyöstä ja palvelukokonaisuuksista. Nämä on erittäin tärkeitä. Kun me puhutaan ihmistä, joilla on paljon haasteita elämässä, niin sitä ei voida vain yhden sektorin palveluilla ratkaista, vaan tarvitaan tätä monialasta yhteistyötä. Sen kehittäminen ja nimenomaan sillä tavalla, että ihmisen ei tarvitsisi käydä, käydä 50 eri, eri palvelun Ää, ammattilaisella selittämässä ne samat asiat, vaan, vaan voitaisiin yhdessä katsoa, että miten, miten saataisiin rakennettua se hänen asiansa eteenpäin vievä kokonaisuus. Sitten matalan kynnyksen palvelumallit, että saataisiin saatais niitä ihmisiä palveluiden pari, jotka nyt on niiden ulkopuolella. Meillä on, on ja meillä on niitä loukkuja, mihin ihmiset jää. Eli semmoisten palvelumallien kehittäminen, mihin ihmisten on helppo tulla ja joita heidän on helppo ottaa vastaan jotka on myös niin kuin heidän, he, he, heidän näkökulmastaan omaehtoisia ja he, he, heidän niin kuin lähtökohtiaan palvelevia. Tämä palvelutarpeiden tunnistaminen juuri näiden ihmisten kohdalla, jotka jää sinne pimentoon, katveisiin, ja sitten tämä palveluihin pääsyn nopeuttaminen. Saataisiin saatais tartuttua asioihin ennen kuin ne pääsee pahentumaan ja ihmisten tilanteet heikkenemään. Ja varsinkin terveys- ja kuntoutuspalveluiden kohdalla, niin on pitkää gäppiä, että ihmiset, ihmiset, näihin pääsee. Eli pitäisi nopeammin saada ihmisiä näiden palveluiden piiriin ja sillä tavalla torjua sitä huono tai mahdollista huono sitten, mikä, mikä, saattaa syntyä, jos, jos, ei saada asioita korjattua ajoissa. No sitten ihan jotain tiettyjä erityisteemoja, mitä me haluttaisiin tässä teemassa rahoittaa. Ensinnäkin tähän monialaseen yhteistyöhön liittyen meillä on tämän vuoden alusta astunut voimaa laki, moniala, laki työllistymistä edistävästä monialasta yhteispalvelusta, niin sen kehittäminen ja sen toimintamallien niin juuruttaminen eri puolilla Suomea on semmoinen teema, mikä, mikä olisi erittäin tärkeä. Ja erityisesti sosiaali- ja terveys- ja kuntoutuspalvelut tässä, tässä typpipalvelussa, niin kuin sitä kutsutaan. Siitähän on perinteisesti ollut T-hallinto ja sosiaalipalvelut vahvasti mukana, mutta nyt me halutaan varsinkin terveys- ja kuntoutuspalvelut sinne vielä, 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 entistä voimakkaammin mukaan. Eli tämän yhteistyön kehittäminen. Ja niin, että asiakas tosiaan saa sieltä yhdestä paikasta, eli typistä nämä palvelut, tai ainakin sen palveluohjauksen, eikä hän tarvitse juosta näissä joka, joka taholla erikseen. Sitten toinen iso teema, mitä me halutaan kehittää, niin on sosiaalisen kuntoutuksen sisältölaatu ja vaikuttavuus. Nythän uusi sosiaalihuoltolaki astuu voimaan pääosin ensi, ku ensi kuun alussa, eli ensimmäinen neljättä, ja siellä nyt sitten ensimmäisen kerran säädetään sosiaalista kuntoutusta lainsäädännön tasolla. Ja tietenkin meillä nyt olisi tavoitteena se, että me saataisiin mahdollisimman vaikuttavia hyviä sosiaalisen kuntoutuksen toimintamalleja tämän, tämän uuden lain tueksi. Ja sellaisia, jotka todellakin hyödyntää asiakkaita ja vie heidän asioitaan eteenpäin se tietenkin nämä meidän perussosiaalipalvelut, kuntouttava työtoiminta, vammaisten henkilöiden työllistymistä tukeva toiminta sekä työ- ja päivätoiminta, näiden sisältö ja vaikuttavuus. Näissähän ongelmana on, Juhokin tähän jo viittas aamu, aamulla, niin se, että näistä, näihin jämähdetään hirveän helposti. Näistä ei sitten, niin kun tänne, tänne, pääsee tai joutuu, niin sitten sieltä ei enää eteenpäin hirveästi välttämättä mennä. Toki hyviäkin esimerkkejä on. Eli se vaikuttavuuden kehittäminen, ihmisten työ- ja toimintakyky ja eteenpäin sitten päästäisiin. Tai sitten jos on päivätoiminnasta kysymys, niin se sisältö on semmoista, semmoista että se todella tukee sitä ihmisen osallisuutta, eikä ole vain tämmöistä säilyttävää. Että todella mietitään sitä, mitä vaikutuksia halutaan tällä toiminnalla. Työttömien terveydenhuolto. Niin kuin äsken jo sanoin, niin työttömillä on, on Paljon vaikeampaa päästä terveydenhuollon palveluiden piiriin kuin työssä käyvillä, luonnollisesti koska työterveyshuoltoa ei ole. Ja me tiedetään, mikä terveydenhuollon tilanne tällä hetkellä on. Ei välttämättä ihan paras mahdollinen kaikkialla Suomessa. Ja myös ehkä meillä julkisesta terveydenhuollosta terveysjassa puuttuu semmoinen tietty työttömien haasteisiin liittyvä osaaminen. Eli tämän osaamisen kehittäminen terveydenhuollon piirissä ja sitten myös sitten palveluiden saannin kehittäminen erilaisen toimintamallien ja yhteistyön kehittäminen sosiaalitoimen kanssa tai T-hallinnon kanssa tai näiden kaikkien kanssa. Tämä on semmoinen, mitä me haluttaisiin edistää ja rahoittaa. Ja sitten tämmöiset osallisuuden edistämisen uudet toimintamallit vaikeasti työllistyville ihmisille, esimerkiksi pitkäaikaistyöttömille, jossa osallistujat ovat itse kehittäjinä. Meillä on tällä hetkellä menossa osallistavan sosiaaliturvan äh, hanke, äh, joka päättyy tämän kuun lopussa. Siinä on ollut tämmöisiä pilotteja, missä ne osallistujat itse on, on miettineet ja kehittäneet toimintaa itselleen. Kyllä on siis pitkään työttömänä olleista henkilöistä, joilla on joko rikostaustaa tai muuten, tai on ikääntyneitä tai jotain muuta, muita syitä, minkä, minkä takia ovat olleet pitkään pois työelämästä, kun ovat itse saaneet alkaa miettimään, että mitä he oikeasti haluavat tehdä, niin sieltä on tullut aika hienoja juttuja ja he kokevat sen erittäin mielekkääksi. Eli itse, itse ollaan, ollaan luomassa sitä toimintaa, mutta tuetusti. Eli nämä ovat niitä, niitä, joitakin teemoja. Toki, toki, niin mehän ei tiedetä, mitä kaikkea hienoa ja hyvää innovatiivista on, joten, joten myös sellaisia halutaan, mutta nämä ovat joitakin teemoja, mitä me, mitä me, nyt halutaan nostaa esiin. Ja joita me toivotaan näissä hakemuksissakin olevan. No sitten tähän kakkosteemaan, eli nuorten hyvinvoinnin ja aktiivisen osallisuuden tukemiseen. Ja niin kuin mä äsken sanoin, niin me nimenomaan halutaan nyt tukea sitä nuorisotakuun mm -hmm. ää, sitä osiota, joka kohdentuu heikoimmassa asemassa oleviin, oleviin nuoriin. Meillä on nuorisotakuun kautta tuettu hyvin paljon, Työllisty, nuorten työllistymistä ja koulutukseen pääsyä, mutta se tämä kuntoutukseen pääsy, mikä nuorisotakuussa myös mainitaan, niin se on jäänyt vähän heikommalle. Ja tähän nyt sitten halutaan tarttua myös tällä ESR-ohjelmalla. Eli tuetaan nuorten toimintakykyä ja valmiuksia opintoihin ja työhön silloin, kun niitä valmiuksia ei vielä vielä hirveästi ole. Ja, ja tavoitteena on se, että, että kaikilla nuorilla olisi aito mahdollisuus aktiiviseen osallisuuteen riippumatta siitä, että onko heillä mahdollisia sosiaalisia ja tai terveydellisiä ongelmia. Eli myös ne nuoret, joilla on, on, on tiettyjä ongelmia ja haasteita terveydessä tai, tai muussa elämässään, niin, niin saisi sitten mahdollisuuden olla osallisia. Ja olennaista tässä on matala ja nopea pääsy toimintaan. Eli se on toiminnallista ja siinä on matala kynnys näille nuorille, koska me tiedetään, että, että nuoret ei hirveästi odottele sitä, että joku palvelu heille järjestyy tai järjestetään. Sitten nuorten sosiaaliohjaus, sosiaalityö ja sosiaalinen kuntoutus on sellaisia painopistealueita, mitä me halutaan, halutaan kehittää tai halutaan, että kehitettäisiin. Ja sitten mielenterveyspalvelut ja päihdekuntoutus. Nämä on sellaisia asioita, mitkä, mitkä aiheuttaa nuorilla syrjäytymistä, mielenterveyden ongelmat ja päihde, päihdeongelmat, jos niihin ei saada ajoissa apua. Ja näitä matalan kynnyksen palveluita nuorille, jotta näihin, näihin palveluihin pääsee mahdollisimman nopeasti. Uuden sosiaalihuoltolain toimeenpano, se tosiaan astuu voimaan ensi kuun alusta. Ja sitten sosiaali- ja terveydenhuollon yhteistoiminta, nämä ovat monialaisia asioita, pelkkä sosiaalihuolto tai pelkkä terveydenhuolto ei, ei kykene niihin yks, yksin tarttumaan. Vaikuttava konkreettinen asiakastyö, että olla kohdataan se asiakas, tästä on paljon täällä tänään puhuttu, ja kuulin tuossa työryhmienkin aikaruu kiertelin, niin tämä asiakkaan kohtaaminen siellä, siellä nousi. Ja sitten tämmöiset innovatiiviset asiakasprosessit, missä asiakkaat on itse myös hyvin vahvasti mukana. Rakenteellinen sosiaalityö ja sosiaal raportointi. Rakenteellinen sosiaalityö on nyt myös tässä uudessa lainsäädännössä. Ja, ja sillä, sillä siis tarkoitetaan sitä, että, että mietitään niitä, niitä mekanismeja, mitkä, mitkä synnyttää hyvinvointia tai sitten huono-osaisuutta kunnassa. Ja sitten raportoidaan kunnan päättäjille näistä asioista. Ja sitten erittäin tärkeää on nuorten pitkäaikaisten toimeentulotukiasiakkuuksien torjuminen. Eli kun te mietitte näitä kohderyhmiä, mikä tietenkin on huono sana, mutta myös näitä asiakkaita, jotka näissä hankkeissa olisi niin nämä pitkäaikaiset toimeentulotukiasiakkaat on yksi sellainen polukka, johon pitäisi erityisesti nyt kiinnittää huomiota. Eli mietittäisiin, että miten, miten heidät saataisiin irti siitä toimeentulotukiasiakkuudesta ja asioita vietyä eteenpäin. No, erityisteemoja, mitä mitä tässä osiossa voisi sitten kehittää, niin esimerkiksi uudet aktiiviset toimintamallit nuorten parissa tehtävän sosiaalityöhön ja sosiaaliohjaukseen, uusia työtapoja, uusia ö, innovatiivisia toimintamalleja. Sitten näiden toimintamallien ja käytäntöjen suunnittelu yhdessä nuorten kanssa. Vertaistuki on täällä jo moneen kertaan mainittu, vertaistuen mallien kehittäminen ja yleensäkin se, että nuoret otetaan itse mukaan näiden mallien ja käytäntöjen suunnitteluun. Sitten tämän uuden sosiaalitolain mukainen nuorten sosiaalinen kuntoutus. hän on sosiaalitolaissa nyt nuoret nostettu tämän sosiaalisen kuntoutuksen kohdalla ihan erityisesti esiin. Ja, ja, siihen liittyy myös tämä nuorisopalvelutakuu, joka siis tarkoittaa sitä, että, että nuorelle tehdään tarvittaessa moniammatillinen niin kuin palvelutarvearviointi ja sitten asiakassuunnitelma. Sitten hänelle myönnetään tai nimetään oma työntekijä, joka kulkee hänen rinnallaan. sitten hänelle järjestetään tarpeen vaatiessa sosiaalista kuntoutusta. Ja sitten vielä katsotaan ne muut palvelut siihen yhteyteen, mitä, mitä nuori mahdollisesti tarvitsee. Eli tämä muodostaa sen nuorisopalvelutakuun. Ja tähän sosiaaliseen kuntoutukseen ja nuorisopalvelutakuuseen on ihan budjetoitu erillistä rahaa valtion budjettiin myös, että sitä sitten voitaisiin kehittää. Ja sitten myös tämän, tämän ESR-ohjelman kautta. Sitä jälkeen ja, päihde ja ö, muiden ongelmien ö, ö, torjumiseen näyttöön perustuvat hoito- ja palvelumallit, ja haluan korostaa tässä näyttöön perustuvaa. Eli saada, saada sitä vaikuttavuutta sitten vietyä eteenpäin. Ja sitten erilaiset uudet työtavat näiden nuorten monimuotoisten ongelmien ratkaisemiseksi. Monialan yhteistyö tässäkin kohdassa tärkeää ja nuorten osalta erityisen tärkeää. terveydenhuolto, oppilas-opiskelijahuolto ja, ja näin edespäin. Yhdessä katso, että mitä, miten sitä nuorta voitaisiin tukea. Ja erilaiset joustavat ja vaihtaiset polut opintoihin ja työhön sitten osana kuntoutumista. Eli ei, ei ensin kuntoututa ja sitten mennä töihin, vaan voitaisiin niinkin, niinkun, lomittaa näitä samanaikaisesti keskenään. Sitten meillä on tämä kolmas teema, eli syrjintä ja huono osaisuutta kokevien väestöryhmien sosiaalisen osallisuuden tukeminen. Ja täällä tavoitellaan niiden henkilöiden tukemista, joiden sosiaalinen osallisuus on kaikista uhatuin. Ja myös niiden henkilöitä kohtaa syrjintä ja ennakkoluuloja jokapäiväisessä elämässään. Me tiedetään, että tähän porukkaan kuuluu muun muassa mielenterveyskuntoutujia, vammaisia henkilöitä vankeja, rikosseuraamusta suorittavia henkilöitä, asunnottomat, päihdehuomeen riippuvaiset henkilöt, tietyt etniset vähemmistöt ja sukupuolivähemmistötkin ovat, saattavat kokea syrjintää ja ennakkoluuloja. Ja koska kyseessä on valtakunnallinen kehittämisohjelma niin, tai ohjelma, niin me toivotaan, että nämä linkittyy meidän valtakunnallisiin strategioihin ja kehittämisohjelmiin. Meillähän on Suomen romanipoliittinen ohjelma, meillä on Suomen vammaispoliittinen ohjelma, meillä on kansallinen pitkäaikaisasunnottomuuden vähentämisohjelma, kehitysvammaisen asumisen kehittämisohjelma ja valtakunnallinen mielenterveys- ja päihdeohjelma. Eli meillä on erilaisia valtakunnallisia ohjelmia, minkä kautta näitä pyritään viemään eteenpäin. Sieltä voi katsoa, mitkä ne kehittämislinjaukset on, että mennään sitten samaan suuntaan. Erityisteemoja, esimerkiksi valtakunnalliset toimintamallit paikallistasolla tapahtumaan romanien syrjäytymisen ehkäisytyöhön, saamelaisten hyvinvoinnin osallisuuden edistäminen, vammaisten henkilöiden osallisuuden edistäminen. Nythän meillä eduskunta päätti hyväksyä tämän YK vammaisten oikeuksien yleissopimuksen ratifioinnin. Tosin se vielä odottaa sitä, että, että saadaan tämä, tämä tota noin, itsemääräämisoikeuslaki hyväksyttyä, mutta kuitenkin se asia nyt todennäköisesti etenee. Joten esimerkiksi tämän YK-sopimuksen mukaisten asioiden edistäminen tässä teemassa niin voisi olla yksi sellainen hyvä, hyvä, asia, mitä me mielellään rahoitettaisiin. Sitten tämä rikosseuraamussa suorittavien tuki monialaisena yhteistyönä. Maahanmuuttajat ja maahanmuuttajataustaiset henkilöt, heidän, heidän ää, tukemisensa erityisesti silloin, kun heillä on haasteita työ- ja ja sitten erilaiset muut syrjinnän vastaiset kehittämistoimet. Ja me todennäköisesti tullaan painottamaan meidän seuraava haku tähän teemaan. Eli me toivotaan nimenomaan maahanmuuttajiin, romaneihin ja vammaisiin henkilöihin kohdistuvia hankkeita seuraavassa haussa. No sitten nämä oli niin nämä kolme teemaa. ja Seuraavaksi mä esittelen lyhyesti meidän sorry, horisontaalisia teemoja, jotka on myös tärkeitä, jotka pitäisi huomioida, kun näitä hankehakemuksia tehdään. Sukupuolten tasa-arvo on yksi, yksi, tällainen. Se pitää ottaa kaikissa näissä hanke, hankkeissa huomioon. Eli, eli, miten edistetään sukupuolen tasa-arvoa ja poistetaan sukupuolisyrjintää. Ja valtavirtaistaminahan on se, se, tapa, millä tässä rakennerahasto-ohjelmassa se tehdään. Eli se pitää olla kaikkien hankkeiden toiminnassa mukana. Ja, ja jokaisessa hankkeessa on selvitettävä, onko täällä sukupuolin näkökulmalla merkitystä siinä kyseisessä hankkeessa. Eli, eli se hankkeen voi todeta sukupuolen neutraaliksi vain, jos jos se perustuu niin kuin, tutkittuun tietoon tämä arvio. Eli siinä pitäisi olla, olla niin kuin, tutkittuun tietoon perustuva arviointi sukupuolivaikutuksista. Yhdenvertaisuus on, on seuraava horisontaalinen teema, eli syrjinnän torjunta erityisesti ja romaanian, maahanmuuttajien ja vammaisten yhteiskunnallisen osallisuuden edistäminen muun muassa. Ja sitten kolmantena teemana on tämä esteettömyys, eli se on lähtökohtana kaikissa hankkeissa, sitä edellytetään kaikkien toimintamallien palvelujen ja rakenteiden kehittämisessä. Eli tämä on muistettava, kun te teette, teette hankkeita, että esteettömyys pitää olla siellä kaikilla tasoilla huomioituna. Kestävä kehitys on tietenkin nykyään otetaan joka paikassa huomioon. ja Tässä tarkoitetaan kestävällä kehityksellä sosiaalisten, ekologisten, kulttuuristen ja taloudellisten tekijöiden huomioon ottamista. Ja tämä ympäristönäkökulma eritoten eri niin pitäisi sisällyttää hankkeisiin myös mukaan. Ei ainakaan tehdä mitään hirveän ympäristöä tuhoavaa toimintaa tällä rakennerahastojen rahoituksella. Kansainvälinen yhteistyö on mahdollista näissä hankkeissa. Voidaan tehdä muiden EU-jäsenmaista tulevien kumppaneiden kanssa. Ja tätä voidaan toteuttaa ohjelmaa hyväksytyssä hankkeissa siten, että itse haetaan niitä kumppaneita ja verkostoidutaan EU-päin sitten muihin, muihin maihin päin. Ja komissio ylläpitää tämmöistä kumppanitietokantaa, jossa sitten voi hakea niitä potentiaalisia kumppaneita, jos haluaa tätä kansainvälistä yhteistyötä tehdä. Mutta toki siitä sitten pitää keskustella rahoittajan kanssa tai sisällyttää se hankesuunnitelmaan. No sitten ehkä tähän lopuksi vielä tämmöinen, että millainen sitten on hyvä valtakunnallinen osallisuushanke meidän rahoittajan näkökulmasta. Niin ykkösenä se, että nämä asiakkaat, mä mietin pitkään, mitä termiä me tässä käydään, tämä asiakaskaan ei ole hyvä, mutta kuitenkin tähän sen otin se ehkä tässä tilanteessa kuvaa parhaiten, tai ainakin jollakin tavalla selkeästi sitä kestää kysymys. Eli asiakkaat on aktiivisesti osallisina hankkeissa, hanketoimijoina, kokemusasiantuntijoina, palveluiden saina. Mut sillä tavalla kokonaisvaltaisesti, valta, valta, he eivät ole vain toiminnan kohteina, vaan he ovat mukana siinä toiminnan kehittämisessä jollakin tavalla. Tätä me niin toivotaan kaikilta hankkeilta. Eli todella kun puhuu kysymys osallisuusteemasta, niin asiakkaat on siellä osallisina, oikeasti osallisina. Sekä suunnittelu, toteutus että sitten arviointivaiheessa. Totta kai sisällön pitää sopia tähän teemaan. Öö, Pitää olla näitä kolmea eri, mitä äsken tuossa esitin, kokonaisuutta koskevaa. Pitää olla osallisuutta tukevaa ja köyhyyttä torjuvaa. Uuden kehittäminen, innova, innovatiivisuus kuuluu tietenkin Euroopan sosiaalirahastoon. Me ei rahoiteta perustoimintaa eikä lakisääteisten tehtävien toteuttamista, vaan pitää olla kyse kehittämistyöstä. Tämä on teille varmaan ihan itsestäänselvä asia. No sitten, mikä, mikä ehkä nyt näkyy tässä meidän viimeisimmässä haussa, niin ei ehkä vielä olla aivan ymmärretty sitä, että me ei voida rahoittaa mitään muuta kuin valtakunnallisia hankkeita. Eli pitää olla aidosti valtakunnallista toimintaa. Eli meidän rahoituslaki kieltää sen, että me voitaisiin esimerkiksi yhden alueen sisällä tapahtuvaa toimintaa rahoittaa. Se pitää, pitää jakautua useammalle alueelle. Eli sitten pitää olla myös valtakunnallisesti merkittäviä. Tämä kannattaa muistaa, kun kun haette valtakunnallista hankerahoitusta. Sitten jos teillä on pienempi hanke, niin sitä kannattaa hakea sieltä alueilta. Mutta tämän, siis tämän valtakunnallisen kehittämistyön pitää tuoda lisäarvoa valtakunnallisen kehittämistyöhön ja niiden vaikutuksen pitää olla myös valtakunnallisia. Sitten me toivotaan, että useampia osatoteuttajia, me mielellään ei rahoiteta sellaisia hankkeita, missä on vain yksi, yksi, toimija, vaan että useampia osatoteuttajia ja erityisesti kuntia, järjestöjä, tutkimuskehittämisorganisaatioita nämä ovat niitä tahoja, mitä me toivitaan. Kun kunnat ovat erittäin tärkeitä, niitä me toivotaan, että olisi hankkeissa mukana. Varsinkin silloin, jos kehitetään palvelujärjestelmä, jossa kunnat on palveluiden niin se lakisääteinen tuottajataho. No sitten tämä rahoitus niin pitää olla myös muuta kuin ES-rahoitusta. Sen osuus on maksimissaan 80 prosenttia. Eli 20 prosenttia sitten pitäisi rahoittaa joko kuntarahoituksella, muulla julkisella rahoituksella tai sitten yksityisellä rahoituksella. Eli tämä on myös sitten hyvä, hyvä tuota muistaa, että vain, vain niin erityisissä poikkeustilanteissa koko rahoitus voi, voi tulla ESR-stä, ja ne on todella harvassa. Ja, ja jo, laittaa itse asiassa kyllä erityisen huonoon asemaan sitten verrattuna muihin hankkeisiin, jos tätä muuta rahoitusta ei ole siinä vaiheessa, kun valintoja tehdään. Ja sitten nämä horisontaaliset teemat, eli sukupuolten tasa-arvo, yhdenvertaisuus ja kestävä kehitys on huomioitu siellä hankehakemuksessa. Eli nämä, jos siinä hankehakemuksessa on, niin jo niin on aika, aika vahvoilla sitten. Tässä on vähän näitä linkkejä, mistä löytyy lisätietoja. Ja sitten mä haluaisin esitellä vielä lopuksi meidän ESR-tiimin sosiaali- ja terveysministeriössä, jos nousette ylös, olkaapa hyvät. Eli Lars Kolttola onko paikalla siellä. Sitten meillä on Kati Herranen Haapaniemi ja sitten on Ilmeli Järvenpää. Eli heihin voi olla yhteydessä näihin meihin valtakunnalliseen ESR-ohjelmaan liittyvissä asioissa. Kiitoksia. Onko mitään kysymystä, jonka haluaisitte tehdä nyt just suoraan Evelinalle? Vai jätättekö lukuisat kysymyksenne paneeliin? Tehdään näin. Minulla oli sulle yksi provosoiva, Juu. tyypillinen kysymys. Sano nyt mulle, mitä se on se innovatiivinen asiakasprosessi? Yksi esimerkki siitä. <hah> <hah> Minkälainen se voisi olla? No jos minä sanoisin, niin silloinhan se olisi innovatiivinen. Minä <coughs> <coughs> <Mä> olen byrokraatti, <coughs> minä en niitä keksi, vaan nämä hanketoimijat toivon mukaan keksivät mm. niitä. Mutta no semmoinen, mitä tällä hetkellä vielä ei ole ja millä saataisiin sitä vaikutuksia aikaan, mm. jota me halutaan mm. ja missä nimenomaan asiakkaat olisivat mukana. Että mm -hmm. Tätä asiakasosallisuutta me toivotaan nyt kaikessa meidän lainsäädännössä ja kaikessa meidän palvelujärjestelmässä. Mutta onko aina niin, että niin innovatiivinen on parempi kuin se vanha keino? Kun mä mietin, että siis mm. aika monesti itse asiassa mm. ihan keskustelemalla, puhumalla, kuuntelemalla pääsee jo aika pitkälle. Kyllä, se näinkin on. Että ei tarvi esimerkiksi Joo. esittää tästä lähtien kaikkia sosiaalisia kommunikaatiotilanteita päällään seisten. Joo, on, ei, se, ei, ei tarvitse. Ei. Sitä, ei, sitä emme halua. Tämä tärkeä. Kiitos oikein paljon. Vielä aplodeeraamme.